videota haluttiin, niin no, minäpä teen. Eli tuossa on Rekone ja tuossa on Passo. Tuossa on vähän työkaluja, mitä nyt alkuun tarvitsee. Elikkäs ihan ekana mä haluan napsata täältä nämä piuhat poikki, niin ne ei oo tossa sitten enää tiellä. Noin. Nyt on päästy niistä eroon. Sitten meidän pitäisi seuraavaksi saada tuo yläripari irti, koska täällä on niitä pultteja. En mä tiedä, näkyykö tuo niitä. Tuolla on kumminkin niitä pultteja. Joo, nyt näkyy. Niin. No pitäisi saada pois. Siellä on niin vähän tilaa, että helpompi irrottaa tää yläripari tosta eka, että saa ne pois sieltä. Mä sitä nyt tosta vääntää seuraavaksi. Mitä mä ite oon huomannut, niin ihan vaan talttapäisillä ruimeisillä lähtee vääntää täältä pois, niin kuin ne pikkuhiljaa sieltä irtoaa. Eli mulla on tähän siis tämmönen hieman modattu tämmönen talttapäinen ruimeisseli. Niin tässä on ideana vaan tökää tämä tänne ja lähtee vetämään tätä. Tuo yhdellä kädellä vähän hankala, kun tää passo pyörii tästä tyhjää, mutta näin vaan vetää ympäri. Niin pari kertaa eka tästä reunasta, sieltä tuota syvemmältä toinen. Sitten se on irti. Et se on noin helppo homma. Joo, se olisi nyt irti. Ja tossa joku reilu 5 minuuttia varmaan meni, etten sai pois. Sitten seuraavana nää pullit täältä. Mulla on tämmönen hyvä työkalu siihen, tämmönen pikkunen. Saa nyt näin vaan pois, kun tää yläripari irrottiin. Ei ota vastaan. Nyt ois kaikki ne pultit sieltä irti. Tämmösiä siellä on 8 kappaletta. Ja tosiaan tässä on se työkalu, mitä mä käytin. Tää on ihan tämmönen näppärä kapistus. Ja tuohon toiseen päähän menee ihan tämmönen normikärki ja tässä on tuo räikkä vielä niin. Tää menee tosi pieneen tilaan. Juu. Tuolta vaan sitten kammetaan tämä irti. Tämä alaripari. Se lähtee tästä ihan kohtuu helposti. Mä nyt sen sitä nappaa irti, niin päästään sitten katsomaan, minkä näköinen kela tässä on. Tämähän on just niin se passo, minkä mä posautin vähän aikaa sitten videolla. Niin katsotaan, mihin kuntoon se kela meni. No niin, jännitys tiivistyy. Tai moskaa siellä on ainakin ihan hyvin. Katsotaan vähän paremmassa valossa, miltä tää näyttää. Ja jotain reikää. Tai pientä tämmöstä reijänpoikasta siellä näkyy. Tuolla näkyy reikä oikein. Joo. Näin siinä käy, kun on tarpeeksi tehoa. No joo, tän nyt mä tahallaan tähän hajotin. Juu, semmonen. On tää näköjään vähän niinku liekkejä tullut, kun tää on värjäytynyt oikein tää koko homma tästä.
Joo, mutta seuraava homma olisi puhistaa tuo rako ja teipata se. Sitten mä tätä liimapintaa tästä vähän puhista. Ja sitten voi ainakin liimata jo se uusi rekone tuonne kiinni. Joo, jatketaan. Nyt olisi passo putsattu. Totta kai sitä ennen mä teippasin tuon tuolta ja tosiaan ihan mattopuukolla vaan vedin kaikki pois ja mä justiin putsasin tuon brake cleanerillä tai nuo liimapinnat, niin sitten vaan voi seuraavaksi koesovittaa rekon. Tässä tosiaan se kannattaa ottaa huomioon, että nämä reijät on täällä tarpeeksi väljät. Koska muuten nämä vetää tuon kelaan vinoon. Ja nämä tosiaan pitää olla ihan väljät nämä reijät, ettei saa olla niin timmit. Et siinä on pieni pelivara. Mutta juu, ei se enempää. Siitä nyt mä seuraavaksi koesovitan noin ja jos se sopii, niin sitä voi alkaa liimaamaan. No joo, nyt on koesovitukset suoritettu ja mun piti tosiaan noita alaripäri pulttien reikiä vähän isontaa, kun meinas vähän kangerrella toinen puoli, kun paineli. Mutta joo, ei siitä nyt se enempää. Niin jatketaan tätä hommaa. Mä tosiaan porakoneella vaan isonsin niitä reikiä. Niin ne on reilu milli isommat. Tosiaan se keskityshomma, niin se on tämmönen, että pitää saada tuonne väliin sopivasti jotakin, että tää kela keskittyy. Niin mä käytän tämmösiä piirtoheitin kalvoja. Noin, tämmöstä muovikalvoa, vähän normaalia paksumpaa, niin näitä tarvitsee yleensä 1-3 kappaletta. Tähän tarvitsee 2, kun tätä keskittää, niin nämä menee justiin sinne väliin. Mutta juu. Seuraavaksi olisi alariparin liimaus sitten. Elikkä pitää vaan katsoa, että nämä on täällä oikein nämä johot, niin ei ole muulla sitten merkitystä. No ja ne tulee ja totta kai nämä pitää saada kohilleen nämä pultit ja pitää toivoa, että tää ylhäältäkin menee sitten kohilleen. Ja se nyt ei ole niin väliä, vaikka ei meekään, mutta juu, jatketaan tätä hommaa. No niin. Nyt olisi tuo alaripari liimattu. Ja tosiaan pistin nämä pultit tänne ihan sormikireyteen nuo vaan, niin näitä ei tässä vaiheessa kannata kiristää vielä ihan niinku hullun kireelle. Ihan vaan miten sormilla meni, niin se on tässä vaiheessa ihan hyvä. Ja liimana mä käytin multibondia. Tämmöstä Piltämän multibondia. Tää on tosi hyvä tämmöiseen käyttöön ainakin. Ja mä muutenkin käytän tätä joka paikkaan, tätä Multibond Rapidia justiin. Toimii erittäinkin hyvin. Juu, seuraavaksi pitäisi sitten liimata tää yläripari täältä kiinni. Tonne alle vaan liimat ja sitten pitää puristaa vaan. Mulla on tämmösiä sitä varten. Tämmösiä puristimia. Mutta joo, semmoista sitten seuraavaksi. Hyvältä vaikuttaa vielä. Tai ainakin tässä vaiheessa. No nyt sekin on liimattu. Samalla multibondilla laitaan. Nyt pitää ottaa hetken aikaa, että
tuosta kuivuu. Vois käydä vaikka syömässä tässä välissä. Ja tosiaan pitää seuraavaksi liimaa tämä. Elikkä sisempi pölykuppi ja siihen päin tulee sitten tämä. Vaikka tää näkyvä pölykuppi. No juu, antaa se nyt siinä rauhassa kuivua. No joo, se on siellä nyt tunnin verran kuivanut, niin nypätääs nämä täältä pois. Kyllä. Vaikuttaa erittäin hyvältä. Nyt tässä vaiheessa voisi tehdä batteritestin, mutta mä en nyt jaksa. Eikä nyt sinne lyödään tämmönen. Tämmönen nyt seuraavaksi. Mä käytän tämmöstä CA-liimaa tässä hommassa. No Italiasta tätä tilannut, niin tämmöstä. Ja tässä on aktivaattori. Oliko se nyt GS Audio, mistä mä tätä tilasin? Mä tätä tosiaan käytän tässä sisemmässä pölykupissa, kun tää on tukirakenne sitä, niin tää on hyvällä liimattuna kunnolla. Sen takia mä en tässä viti käyttää multibondia. Ja kyllä sekin toimis, mutta mä tykkään tehdä näin. Ja laitetaan se nyt seuraavaksi. No niin. Se ois siinä. Otetaan ihan hetkinen, että se vähän sen kuivahtaa. Sitten seuraavaksi laitetaan tää ulompi pölykuppi. Tämä lyö ihan tällä multibondilla vaan kiinni. Tällainen, tää ettei tuo lähellekään niin paljon kummiskaan. Ja tää on lähinnä koriste. Juu, laitetaan se nyt sitten seuraavaksi. No niin. Nyt se olisi täysin valmis. Mä kokeillaan vielä batteritesti. Mitenköhän se hoituu yhdellä kädellä? Keillaanpas. Tuolta ja kyllä toimii. Hyvä. Se toinenkin kela toimii, kun tää ekakin toimii. Mä tosiaan pistin tää rinkulan tuohon vielä, niin on täysin valmis. Ei muuta kuin ottaa käyttöä. En tiedä tuleeko tää mulle ikinä käyttöä, mutta saa nähdä.